valitte tuosta. Ilmeisesti tällä puolella ollaan. Hei, tänne! Hei, ottakaa. Tede, hyvä Tede! Hienoa! Kato, nyt on Nelli! Ja Nelli vettää! Oiku hyvä! Ja alas heti! Alas! Pois vaan! Pois se! Ensisijaisesti. Nyt puolustukseen tarkkuutta. Varmistaa puolustaja, ei päästä selän taakse. Ja mennään tää puolustus! Okei. Missä Minni? Minni! Me lähdetään seuraavaksi. Päälle! Päälle tänne päälle. Päälle riittää. Hyvä Katja! Hieno haltuunottaa. Siellä Minni on! Hyvä! Minni! Hyvä, paina vaan! Prässää! Kurkalla! Kannetta! Hyvä Minni! Kannetta pallolle, hyvä! Hyvä Nelli! Ja Nelli on vaihtoa samalla! Hyvä! Haluatko sen energiajuoman? Hyvin! Agneetta on toisella vapaana! Joo. Agneetta! Siitä saa ottaa, mä en itse käytä. Hyvä Minni! Että hetsikään paikkaa! Liiku! Hyvä Agneetta! Ja veto! Älä mennä! Kommunikoikaa! Ja ei molemmat sinne ylös! Alas! Vaihdetaan heti ja vaihtoa! Kaikki vaihtoa! Niin, mutta ei voi mennä ja ottaa se siitä. No ei me sitten sillä, että koetais mulla ikinä vaihtaa. Mut... Hyvä! Nyt siitä! Kun noilla pelaa pitkin, te voitte juosta niin kovaa aloittaa. Sitä aina vaihtoa. Ei oo. Siellä valtaosa niistä pelaa koko ajan. Jos ei oo ketään, niin sitä voi olla suunnilleen tietää metriä. Hyvä Emma! Sara! Väännä! Ja me saadaan avun! Jaana tulee vielä keskeltä! Kesken leikkaa! Ai hieno hyökkäys! Hyvä oli Jaana! Hieno oli Jaana! Puolustaa! Hyvä Emma! Hyvä katko! Anna Jaanalle! Se saa hirveen hyvin niinku kautta. Se jää niinku sinne... Hyvä! Oi! Hyvä Jaana! Hyvä oli! Hyvä vaihto! Mutta on ne ollut kovia! Meillä on ihan selkeästi parannut. Hyvä! Hyvä Nelli! Ei samaan palloon! Levittäkää, että ihan sumpussa taas kaikki! Levittäkää peli! Kato täältä takaa Nelli! Ette ota samaa! Ei samaa! Täällä on yksi ihan vapaa koko ajan. Tede hakemaan! Hakemaan Tede! Nyt katsi on hyvä! Ja älä päästä ohi! Jutta tulee! Hyvä Jutta! Hyvä! Ja Tede hakee vastaan, on hyvin pelaamaan. Hyvä suojaa, just noin suojaa vaan Nellillä. Katja vapaa. Hyvä idea! Leli! Ja varmasti Maria pois. Hyvä oli! Ja saat Tede, ja saat. Ja omat miehet kuin naiset. Ja varmasti poistaa. Hyvä! Hyvä Maria, just noin, varmaa peli, ei riskejä. Olkaa vähän kauempaa. Hyvä Katja! Go! Eihän nyt turhaa juosta, ei turhaa juosta, niin! Hyvä tyttö, hyvä vaihto. No niin, nyt paina! Aika molemmat mekko sama, Agnetta, ota sen. Hyvä Agnetta! Enon! Ja heitä Agnetta suoraan, siellä on Minni vapaana! Minni on vapaana! Vähän Minna tukee, vähän tukemaan. Siinäkin se on vain yksi.
Toi niinku... Sulla aina 5 sekunnin päästä sitten. Hyvä Minna, käyttä vaan pois sinne Ja Minni leikkaa keskelle. Annetta! Anna mennä, anna mennä! Hyvä, nyt Ja nyt Minni hakee. Paikkaa! Minna vähän auttaa, just noin. Niin, no, joo, täältä on tää. Kulma! Hyvä! Hyvä! Ja se! Vali! Pidetään vaan nyt kaikki kiinni. Joku ottaa. Minni ottaa sieltä. Ja Minna pitää sen. Hyvä Jutta! Loistava torjunta! Hyvä Annetta! Ei. Ja nyt pallolle. Hyvä Minna. Ja nyt Agneta ylös vaan. Erinomaista Minna. Sinne vaan sinne! Paina paina! Varma, nyt Minna juoksee. Ei se vaan ei tarvitse ottaa palloa, pysy edessä. Hyvä oli. Juuri noin! Ja Jutta ottaa. Hyvä Emma. Emma ala päästä sitä. Ja alas. Ja kato varmasti se Terhi, hyvä Terhi. Jutta, ota jos saat. Hyvin otti. Ja nyt on, mennä. Ja Saara. Ja Saara tulee aivan Saara, mennä Saara. Ja Saara pitää täältä vielä, jaksaa. Otetaan vaihtoehtoja. Ja pidä! Hyvä! Erja! Anteeksi! Varmasti pois. Pois vaan! Yes! Hyvä! Jaana, ota haltuun. Minne vaan Jaana? Meidän on. Eikä vaan. Joku hakee nyt sitä palloa. Terhi! En mä varmistaa nyt, se on 3, jos vähänkään epäonnistuu. Hyvä Terhi! Ja nyt on Jaana! Ei, otetaan terävästi ne! Utan on... Emmi, hyvä! Sun on! Emmi, mene! Ei luovuteta tilanteet loppuun, hei! Ja nyt haasta! Vielä! Hyvä Saara! Hyvä oli Mari! Ja nousee, siellä on nyt Tede! Eli! Erja vaihtoa! Tede on! Tuu, Tede! Seuraavasta tilanteesta! Hyvä! Ja haltuu! Hyvä Tede! Hyvä oli! Hyvä Tede ja... Hyvä tsemppi! Vielä taimaksi saa, niin se on hyvä. Paine heti! Ja juokse! Edessä vaan, ei pääse ohi. Pysy mukana! Hyvä, pysy mukana edelleen! Enni menee! Tede on laita! Tede on helppo. Laita nopeasti! Kaikki. Uusi vaan. Hyvä! Katja on vapaana. Katja leikkaa maalille! Noin! Oi nyt Katja mennä! Ja haltuun! Hyvä oli Nelli! Alhaalla on Tede! Ja Tede! Ja puolustaa! Älä päästä ohi Nelli! Hyvä! Ja mennä vaan! Älkää menkää sama. Hyvä Tede, just noin! Käytä nopeutta! Katja apuna. Vielä on. Painetta vaan! Hyvä! Jatka vaan painetta, lisää vaan! Hyvä Tede, loistavaa! Emma. Pomppaa yli. Pomppaa Katja yli! Se ei jäänyt paikalle, se ei jäänyt. Ylös vaan. No nyt alas vaan! Hidasta Tede vähän. Hyvä! Ja mennä pois vain! Katjalle jossain! Hyvä!
Ja ottaa haltuun. Etuajassa. Hyvä oli. Maali. Ei nouse liikaa. Älä päästä ohi! Käsi! Käsi! Yes! Yeah. Liikku, mene! Hyvä Minna! Emmi sun on! Jalat alas nyt Minna! Ja Minni kans! Minni! Liikku ja Minni siinä! hyvä Minni! Hyvin pidit!